Niin se äskeinen video taas, sitä on nyt jatkunut aika paljon. Tässä on vieläkin jatkoa ja Aksu löysi taas jotain. Ja tän mä otin muuten mukaan tän työkalun. Ja mä en oo sitä. Toi löytyi siitä. Puhkinen pallon. Se on leikkipallon, joka on puhki. Mitä? Sitten on ihan turha enää kaivaa. Se on muuten joku, siellä on joku Ihan salama. turha enää kaivaa. Sit kun siellä olisi vimppaa, niin se on aarrearkku ja me jo jätetään. Mutta haluatko tällaisen työkalun? Minne tää laittaa? En mä tiedä. Piirinimo. Ei, et heitä. Mikä? Otetaan se mukaan. Noin, tää video loppuu nyt. Tästä tuli yli tunnin mittainen video. Niin moro! Nähdään seuraavassa videossa. Ja se on moro.